Kirin A-pojat tänään kohtasi nuorten superpesisottelussa Hyvinkään Tahkon. Tänään Kirin pelinjohtajana normaalista poiketen Timo Rautiainen. Mietteet pelistä näin nopeasti ottelun jälkeen. No kiva oli, että saatiin loppuun vähän ryminää tuohon. Kaksi hienoa läpilyöntiä ja muutenkin toinen jakso oli mun mielestä ihan semmoista yrittelijästä ja parempaa ulkopelillisestikin. Et kivaa niin kuin aika heikon ekan jakson jälkeen, että saatiin toinen jakso mun mielestä semmoinen positiivinen loppu. Et ei tänään ollut siitä epäselvää, kumpi oli parempi joukkue. Ja Tahko tuossa oli hallitseva, mutta kiva, että saatiin 5 tikkiä ja silleen positiivinen miele kuitenkin, vaikka tappio tulikin. Miltä Timo sun itsestä tuntuu olla tuossa pelinjohtajana muutaman vuoden tauon jälkeen? No ei, kyllähän se peli aina, kyllä se mahassa tuntui ennen peliä ja ihan semmoinen fiilis oli, että lähdetään peliä voittamaan, mutta kyllä siinä sitten se eka jakso oli sellaista, että meillä sen verran tahmeita oli, että en itsekään pystynyt isoja pojille apuja antamaan kyllä, että en varmaan kyllä toisellakaan, mutta joukkueena pelattiin toinen jakso paremmin, niin kyllä ihan kivaahan tuo oli.